Tässä tapahtui aika järisyttäviä asioita puoluekokouksen jälkeen, kuten tiedätte. Ja mä en sen kommin mene enää niihin, niitä on puitu valtavasti. Mulla oli yksi vuorokausaika, aikaa päättää, mitä tehdään, mihin leiriin mennään. Mä oon aika sellainen lojaali tyyppi ja niin sanottu vanha SMP-läinen, jos niin voidaan sanoa. Ja menin porukoihin mukaan. Siellä on hyviä edustajia, kavereita, siellä toisella puolella myös. Kohdaltani tämä yksi vuorokaus oli liian vähän. Mä tein hätiköidyn päätöksen. En ajatellut asioita loppuun. Sen jälkeen alkoi tulla palauteryöppy. Se on ollut mieletöntä. Viestejä, puhelinsoittoja, sähköposteja. Facebookiin laitin vielä, kun olen tämmöinen aika avoin tyyppi ollut aina, niin kysymyksen, teinkö oikein? Sinne tuli, oliko se nyt 1300 kommenttia tähän mennessä? 9% negatiivista. Keskusteluja käydään kansanedustajien kanssa. Milloin Elomaa alkoi käydä keskusteluja T-ryhmän kanssa? Tätä pitäisi kysyä eduskuntaryhmän puheenjohtajalta, joka on käynyt näitä keskusteluja. Itse lähetin edustaja Elomaalle välittömästi palautetta viime tiistaina. Toivoin, että hän harkitsisi tätä asiaa uudelleen ja sanoin, että hän on tervetullut ryhmään takaisin. Onko teillä palautetta? No siihen ei nyt otakaan. Onko teillä myös aktiivinen kampanja näiden pois lähteneiden takaisin saamiseksi? No sanotaan, että suuri osa uuden vaihtoehdon ryhmästä on nyt sellaisia ihmisiä, joita meidän eduskuntaryhmämme tuskin haluaisi enää ottaa takaisin. Nyt me katsotaan eteenpäin. Mä tunnen olevani perussuomalainen. Se peruskike is back. Se kapinakenraali tai... En mä tiedä. Olihan nämä puheenjohtajavalinnat, niin nehän oli demokraattiset. Eihän siinä ole kahta kysymystä. Mutta musta tuntuu, että aika paljon sitä meidän ihan perusporukkaa, he eivät tulleet paikalle kuitenkaan. Eikä se ollut vielä se kaikkein tärkein pointti, mutta sunnuntai tapahtui viimeisessä äänestyksessä jotain sellaista, että mua alkoi, ei nyt pelottaa, mutta alkoi tuntua siltä, että mitä tämä jatko sitten on. Kun siellähän oli määrätty ryhmä, joka muutti kaikki piirien puolueen valtuustoihin valittujen ihmisten niin kuin ne rivit ihan uusiksi. Tuli jotain muita nimiä, joilta ei ollut edes kysytty niiltä ihmisiltä, ja siitä äänestettiin, että nämä muutetaan ne kaikki valtuutettujen nimet pois ja eli uudet tilalle, niin se oli niin kuin kaiken huippu. Että mä ajattelin, että jos se jatko on jotain tämmöisen sorttista, niin se ei silloin demokratiaa sitten kuitenkaan.